No niin, katsotaan, mitä tutkimus sanoo tuosta teidän äskeisestä äänestämisestä, mihin sitä tietoa käytetään ja minkälainen merkitys sillä on. Me voidaan ajatella, että tieto, kun perustellaan tiedon käyttöä, se antaa näköaloja ja mahdollisuuksia, mutta esimerkiksi Harri Jalonen toteaa, että tiedolla johtaminen ei koskaan ole mikään itseisarvo sinänsä, että ei riitä sanoa, että kyllä minä käytän sitä tutkimustietoa, vaan että se oletus siitä tiedon hyödyllisyydestä liittyy siihen tiedon tämmöiseen parantavaan vaikutukseen. Tuossa on tämän esityksen tausta, eli pikkusen käyn läpi sitä, että miksi joskus tuntuu siltä, että on niin vaikea löytää niitä vaihtoehtoja, tai tuntuu siltä, että puristetaan ja ahdistetaan monelta puolelta. Ja sitten puhun vähän tutkimustiedon käytöstä päätöksenteosta omien tutkimushankkeitteni pohjalta ja sitä, että miten sitten laajemmin hallinto, jos ajatellaan apua. Sanokaa, jos mun ääneni hiipuu jonnekin. Pitäisikö minun sanoa, että se ei jää pois langolta, että en puhu valtiosalaisuuksia tällä kertaa. Miten valtiohallinnon tasolla, miten siellä tietoa käytetään ja onko mahdollista, että myös siellä tieto jää joidenkin rakenteiden väliin? Tämä laite ei. Hei, anna mulle se. Kuuluuko nyt? Kuuluu. Hyvä. Kiitos. Tosiaan olen tässä vuosien varrella itse asiassa aina, kun olen jotakin tutkinut, niin tutkinut jollakin tavalla kunta-valtiosuhdetta, erityisesti sosiaali- ja terveyspalveluissa ja sitten näitä kuntauudistuksia ja sitten tarkemmin myös sitä kuntien sisällöllistä toimintaa. Ja tämän hetken semmoinen erittäin mielenkiintoinen ja todennäköisesti niin kuin muuttuva alue on ohjausmekanismit. Se, mitä me ollaan opetettu ja mitä olette ehkä omissa opinnoissanne oppineet, niin suhtautukaa kriittisesti niihin, koska siellä on tulossa aivan toisenlaisia sellaisia ohjausmekanismeja, joita esimerkiksi meidän teoreettiset ohjausmalliajattelut eivät vielä tunnista. Ja tässä yhteydessä voin tietysti vielä toivottaa tervetulleeksi ensi viikolla Tampereella oleviin hallinnon tutkimuksen päiviin ja OECD-keskusteluseminaariin siitä, että mitä maassa tapahtuu. Tässä kuviossa, jos tuo näyttää sekavalta, niin se kertoo siitä, että tilanne tällä hetkellä on aika monimutkainen. Kompleksisuustutkijat sanoisivat, että se on kompleksinen. Eli meillä on samaan aikaan tämmöisiä äkillisiä rakennemuutoksen asioita. Tuleeko joku Salosta? Ei ainakaan. Näytä siltä. Salosta tulevat tietävät erittäin hyvin, mitä tarkoittaa sellaiset äkilliset rakennemuutokset, jotka eivät ole kuuluneet mihinkään kunnan strategisiin suunnitelmiin. Toimintaympäristössä, väestön ikääntymisessä, käyttäytymisessä, kaikessa tulee erilaisia muutoksia, jotka liittyvät sitten siihen, että myös päätöksenteon, hallinnon, johtamisen ja sen asiakasrajapinnalla olevan työn täytyy muuttua ja tunnistaa näitä. Ja erityisesti johtamiseen tietysti kohdistuu odotuksia sen muuttumisesta. Ehkä nuo talouden ehdot ja mekanismit ja sitten tällaiset monituottajamallit ja hajautetut organisaatiot on ne, jotka näkyy siinä työssä joskus aika selvästikin ja myös uudenlaiset organisaatiot. Ja kuten tuossa avauksessa kävi ilmi, niin siellä on aika selkeä suunnitelma siitä, mitä sote-uudistus tulee tarkoittamaan, mutta ehkä tutkijana voin tällä hetkellä sanoa, että nyt sanoisin, maksan iloisesti hymyilen verojeni, koska valtio tuottaa meille niin hyviä tutkimusaiheita, että me emme tiedä vielä, mitä sieltä sitten loppujen lopuksi tulee tapahtumaan. Ja uskon, että myös politiikan tutkijoilla tällä hetkellä on erittäin mielenkiintoinen tilanne. No sitten kun me puhutaan siitä tiedon käytöstä, niin yksi lähtökohta on se, että kenen näkökulmasta tuotetusta tiedosta puhutaan, kuka sitä käyttää, mihin tarkoituksiin sitä käytetään ja kenen näkökulmasta sitä sitten analysoidaan, että onko kysymys päätöksentekijästä, saako päätöksentekijä tietoa sieltä esimerkiksi palvelun käyttäjältä, asiakasrajapinnalta, kuntalaiselta. Ja kun on ihan selvää, että ne asiat eivät voi olla yksittäisen kuntalaisen näkökulmasta katsottuna, vaan sieltä täytyy tuottaa isompia
kokonaisuuksia, niin millä tavalla näitä katsotaan. Tutkimukset osoittavat, että muutamia asioita, jotka selvästi edistää sitä tutkimustiedon käyttöä päätöksenteossa. Esimerkiksi se, että tutkijat esittää selvinä faktoina. Ja tähän tietysti voisi sanoa, että se on joskus vähän vaarallista esittää hyvin selviä faktoja, koska voi olla myös muita selviä faktoja, mutta että esimerkiksi vaikutukset talouteen, niin sitä paremmin sitä tutkimusten mukaan käytetään, mitä selvemmin se tieto on esitetty. Sitten tietysti tiedon ajankohtaisuus ja relevanttius, että se koskettaa tätä hetkeä. Ja tämäkin on joskus aikamoinen haaste tutkijoille, koska esimerkiksi tilastotiedot tulee sen verran jäljessä, että ne ei ole just syksyltä 2015, vaan pikkusen vanhempia. No, jos tutkijat tai tiedon tuottajat käyttävät niin sanottua selkokieltä, niin se tietysti aina edistää sitä tiedon käyttämistä, että ei kovin pitkälti pysytä siellä tieteellisessä tiedossa. Tutkimusten mukaan mahdolliset suositukset, niihin vedotaan. Tämä on semmoinen aika niin kuin riskaabeli juttu tutkijan kohdalta, koska tutkijan sanotaan, että sitten taas tutkija ei, se on aika populaaria lähteä antamaan suosituksia, vaan pikemminkin kuvataan, että jos toimitaan näin, siitä saattaa seurata tätä taikka tätä, mutta näyttää siltä, että ne tutkijat, jotka antavat selkeitä suosituksia, niin niitä sitten myös enemmän käytetään, niihin viitataan ja niihin nojataan. Ja sitten se, että se tutkimustieto on laajasti julkisuudessa. No, ne teistä, jotka olette seuranneet esimerkiksi tämän hetken keskustelua, eduskuntakeskustelua vaikkapa median kautta, ja sitä, että kuinka siellä vedotaanko siellä tutkimustietoon, tai millä tavalla esimerkiksi sosiaali- ja terveysvaliokunta nojaa päätöksissään tutkimustietoon, niin sanoisin taas, että se on tutkijoille hyvin mielenkiintoista analysoitavaa, että mitä siellä tapahtuu. Ja toinen puoli on se, että ne ratkaisut eivät ole niin yksiselitteisiä eikä helppoja, että hyvin ymmärrän sen tilanteen. Mutta mikä sitten sen tiedon käyttöä estää? Että esteitä voi olla monella puolella. Että voidaan ajatella, että no se on niin hankala, siellä on haittaavia tekijöitä, hankalia olosuhteita. Ei juuri näissä olosuhteissa voida käyttää tuota tietoa, tai siellä on sekavaa ja huonosti jäsennettyä informaatiota, jolloin on ihan selvää, että sitä on vaikea käyttää. Palataan sitten tuonne tutkimustiedon käyttö päätöksenteossa. Äänestitte äsken ja pohditte sitä, että mistä näkökulmasta sitä käytetään, ja totesitte, että lähdette, että siitä, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyvää tietoa käytetään kunnallisessa päätöksenteossa ja kustannuksia koskevaa tietoa. Tämä on semmoisesta johtamisen duaalimalli tutkimushankkeestani, jossa jossakin tuolla aulan pöydällä on semmoinen kirja, kun millä tiedolla kuntia johdetaan katsottavana, niin sieltä, ja tämä löytyy myös kunnallisalan kehittämissäätiön verkkosivuilta tämä kirja. Me kysyimme kuntien luottamushenkilöiltä, meillä oli 6 kohdekuntaa tässä, ja kysyttiin erilaisia asioita päätöksenteon pohjaan liittyen ja tietoperustaan liittyen. Ja tuloksena oli se, että luottamushenkilöt, jotka olivat siis valtuustojen puheenjohtajia, hallitusten puheenjohtajia ja sitten sosiaali- ja terveyslautakuntien tai vastaavien toimielinten puheenjohtajia ja jäseniä, niin siellä selkeästi semmoisena käytetään paljon tai melko paljon päätöksenteon tukena kunnan taloutta koskeva tieto. Se on ihan selvää, että se nousee siellä ensimmäiseksi. Ja sitten esittelytekstit. Mä palaan myöhemmin tähän esittelijän tuottamiin teksteihin ja siihen, että millä tavalla, minkälaisen merkityksen ne saavat siellä päätöksentekijällä. No sitten luottamushenkilöt tarvitsevat tietoa siitä, että mitä se päätös vaikuttaa kuntalaisille. Ja aika monessa kunnassa sitten kuitenkin luetaan Kuntaliiton Sundqvistin ja Oulasvirran julkaisua päätöksenteon vaikuttavuuden arvioinnista, koska edellytetään samalla tavalla kuin eduskunnassa edellytetään. Taisi olla talousarvioasetuksen muutos jo vuonna 2002, joka edellytti, että jokainen taloutta koskeva ratkaisu, jonka kansanedustajat tekevät, niin siinä pitää arvioida sen yhteiskunnallinen vaikuttavuus ja toiminnallinen tehokkuus. Ja voitte uskoa, että tämä ei ole aina kauhean helppoa arvioida, ja se valtava tietomäärä ja päätöksenteon määrä, mikä siellä eduskunnassa tulee, niin ei siellä aina ehkä pystytä arvioimaan jokaisen asian kohdalla sen yhteiskunnallista vaikuttavuutta ja toiminnallista tehokkuutta, mutta näin
Näin edellytetään kuitenkin. Sitten luottamushenkilöt eivät käytä pelkkää taloustietoa sillä tavalla niin kuin numeroina, vaan myöskin sitä, mikä vaikuttaa, eli talouden taustatekijöihin liittyvä tieto. Tämä oli yksi sellainen, joka nousi siellä paljon käytetyksi. Sitten ihan selkeästi tieto siitä, että kuinka kuntalaiset käyttävät näitä palveluja, miten ne kohdistuu, minkälaisia palveluja käytetään ja niin edelleen. Niin se tieto on sellainen, jota luottamushenkilöt käyttää myöskin sitten, kun he arvioivat, että miten mennään tästä eteenpäin. Samoin se, että onko asetetut tavoitteet saavutettu. Ja tämä on tällä hetkellä, jos katsotte kuntien tarkastuslautakuntien arviointikertomuksia, niin ne vaihtelee tietysti aika paljon, mutta meillä on tarkastuslautakuntien arviointikertomusten sisältö noussut huikeasti, sanoisin näin. Eli siellä on todella hyviä, siellä käytetään benchmarkin kuntien vertailutietoa, arvioidaan sitä, että tämä oli valtuuston asettama tavoite, tämä on se tavoite toimialalla ja kuinka se on toteutunut, minkälaiseen tietoon perustetaan se, että se on toteutunut. Ja kyllä kun näitä arviointikertomuksia olen tässä vuosien varrella analysoinut, niin ne on ihan mielenkiintoisia luettavia. Mutta sitten siellä käytetään myös ihan tämmöistä perustietoa omasta kunnasta, omasta organisaatiosta. Tilastotietoa, tutkimustietoa, myös valtakunnallista, eli sitä käytetään vertailutietona. Ja sitten kuntalaisten elinolosuhteita koskeva tieto. Eli nämä oli ne, joita luottamushenkilöt kaikkein eniten käyttivät. No sitten me kysyimme myös johtavilta viranhaltijoilta, että minkälaista tietoa te välitätte sinne luottamushenkilöille. Ja se meni ehkä pikkusen sitten eri tavalla, eli he välittää tietoa, joka koskee asetettujen tavoitteiden saavuttamista. Sitä tietoa välitetään erittäin paljon ja se on kuin aika, te jokainen, joka kunnassa teette esittelytekstejä, tiedätte, että näinhän se menee. Taloutta koskeva tieto on se, jota sekä välitetään että jota käytetään molemmin puolin. Kehittämishankkeet, jotka kunnassa on meneillään, niistä välitetään tietoa, mutta ainakin tämän tutkimuksen perusteella meille tutkijoille jäi vähän niin kuin auki se, että kuinka se tieto sitten elää siellä luottamushenkilöillä, eli että missä muodossa se esitetään, miten ne kehittämishankkeet on menossa eteenpäin. Päätösten henkilöstövaikutukset. Tämä on tärkeä tieto sen takia, että luottamushenkilön jokainen ratkaisu, joka luottamushenkilö tekee, niin se vaikuttaa myös sinne kunnan henkilöstöön. Ja sitä tietoa täytyy välittää, täytyy tietää, mitä tästä seuraa kunnan henkilöstölle. Mutta sitten taas luottamushenkilöt, he kyllä käyttää tätä tietoa, mutta se ei noussut sinne kaikkein tärkeimpään siinä tilanteessa. Ja yksi selitys tälle mielestäni voi olla se, että pitää muistaa, että luottamushenkilö ei ole minkään yksittäisen ryhmän edustaja, vaan jo kuntalaki lähtee siitä, että luottamushenkilön pitää nousta sen oman taustaryhmänsä yläpuolelle ja katsoa niitä kunnan asioita ihan kokonaisuutena. Ja silloin hän joutuu tekemään myös tämmöisiä kompromisseja asioiden suhteen. Kuntalaisten palvelutarvetta koskeva tieto on sellainen, jota välitetään ja jota myös luottamushenkilöt käyttävät. Tämä benchmarking-tieto, vertailutieto eri kunnista, niin se on sellainen, jota esimerkiksi luottamushenkilöiden eri seminaareissa, koulutustilaisuuksissa käsitellään hyvin paljon. Ja sitten palvelun käyttöä koskeva tieto. Eli osittain nämä kohtasivat, osittain eivät ehkä ihan niin kuin, että se tieto, mitä välitetään, ei ole se kaikkein eniten käytetty. Ja kun sitten selvitimme myös sitä, että mikä se luottamushenkilön tietoperusta sitten laajalti ottaen vähän niin kuin isompana ilmiönä on, luottamushenkilöt ja viranhaltijat kuvasivat pikkusen eri tavalla sitä. Viranhaltijat lähtivät sitä oletuksesta, että esittelyteksti on se kaikkein tärkein, mihin luottamushenkilö nojaa sen tietonsa. Ja sitten tämä kuntalaisilta saatava tieto, se nousee siellä esille, yhteiset seminaarit, keskustelutilaisuudet. Ja heidän näkemyksensä oli myöskin se, että mitä poliittisempi asia, sitä vähemmän faktatiedolla on merkitystä. Nämä on haastatteluista koottuja tuloksia. Ja tuohon viimeiseen kohtaan voi... Eikös minun valokynäni nyt toimi? Pitäisi sen toimia, mutta ei se näyttäisi, että on joo. Eli mitä poliittisempi asia on, niin sitä vähemmän faktatiedolla on merkitystä. Ja tämä on selitettävissä myös sillä tavalla, että poliittisen päätöksenteon, se ei voi eikä sen kuulukaan olla täysin rationaalista.
koska kysymys on arvojen allokoinnista ja luottamushenkilöt joutuvat tekemään ratkaisuja erilaisten vaihtoehtojen välillä. Luottamushenkilöitä itseltään, kun kysyttiin sitä omaa tietoperustaa, niin he kuvasivat sitä vähän toisella tavalla, että se oli enemmän prosessi kuin se yksittäinen esittelyteksti. Eli he kuvasivat sitä tiedon hankkimista prosessina, johon liittyy ehdottomasti se esittelijältä saatavat perustiedot, mutta sitten he käyttävät myös aika paljon muita tiedonhankintakanavia, tämmöistä laaja-alaisuutta kuntalaisilta omien verkostojensa kautta. He hankkivat itse tietoa. Kun yhden sosiaali- ja terveyslautakunnan puheenjohtaja kuvasi tätä asiaa sillä tavalla, että no kysyin häneltä, että miten sä luottamushenkilönä puheenjohtajana sitten kun toimit tämän tiedon käytön osalta, niin hän sanoi, että hänen taustansa oli siis se, että hän oli jäänyt puolustusvoimista eläkkeelle ja tullut, sieltä jäädään hyvin varhain eläkkeelle. Hän oli tullut sitten lautakunnan puheenjohtajaksi ja hän totesi, että tämä on perustehtävä. Minun tehtäväni puheenjohtajana on huolehtia siitä, että ne asiat, jotka on pakko tehdä, niin ne myös tehdään ja niihin on rahaa. Mä luulen, että se siirtyi sieltä hänen aikaisemmista tehtävistään, tämän tyyppinen ajattelumalli. Sitten mä kysyin, että no entäs sitten se tutkimustiedon käyttö päätöksenteossa? No mutta siihenhän se täytyy perustua. Mä kysyin, että no entäs jos ei ole? Silloin minä sanon, että esittele uudestaan. Eli se varmaan se, mä en tiedä armeijasta yhtään mitään, mutta voin kuvitella, että sellainen toimintamalli, että jos ei ollut toimittu sen mukaisesti, mitä pitäisi toimia, niin sitten tehdään se asia uudestaan. Ja sitten hän totesi, että kyllä minä osaan itse etsiä tietoa, että on minulla siihen koulutus ja minä löydän ne samat tutkimukset ja niitä käytetään todella päätöksenteossa. No mä en tiedä, miten sen kaupungin sosiaali- ja terveyslautakunnassa sitten todellisuudessa toimii, mutta tällä tavalla hän sen kertoi, eli että sitä tietoa hankitaan ja sitä tulee hyvin monelta puolelta ja luottamushenkilöille erilaiset kuntalaiset ottaa yhteyttä ja sitä on selvää, että yhden kuntalaisen tai lähipiirin näkemysten mukaan ei voi koskaan toimia, vaan täytyy tosiaan katsoa kokonaisuutena. Mutta sitten luottamushenkilöt kuvasivat erittäin tärkeinä asioina yhteisseminaarit ja sitten keskustelut viranhaltijoiden kanssa, eli semmoiset valmisteluseminaarit. Niin, että tiedetään, mihin ollaan menossa, ja sen jälkeen, kun tiedetään näistä eri vaihtoehdoista, niin sitten voidaan tehdä niitä ratkaisuja, että mikä on sen oman poliittisen linjan mukaista. Ja jos mä tiivistän tämän kuntapäättäjän tietoperustat, niin kyllä se, siis se esittelyiltä tuleva tieto ja mediasta saatava tieto, hyvin monipuolisesti mediasta saatava tieto, niin nämä on oikeastaan kaikki sillä tavalla tärkeitä asioita. Tuo keskustelut kuntalaisten kanssa, semmoinen laajempi esittelytieto ja itse hankittu tieto, niin esimerkiksi lautakuntien puheenjohtajilla tämä muodostaa hyvin, hyvin ison osan siitä päätöksenteon tietoperustasta ja siinä mielessä esimerkiksi alaa koskeva tutkimustieto, vaikka nyt se mitä THL tuottaa, niin ainakin noin meidän haastattelujen mukaan, niin se on myöskin käytössä sitten, että niitä etsitään, niitä käytetään. Ja nimenomaan tämmöinen vertaileva tieto, joka nousee esille esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, että tuolla kunnassa on samantyyppinen rakenne, samantyyppiset kysymykset nousee esille. He ovat tehneet tuolla sen ratkaisun, miten siinä on miten siinä on toimittu, miten se on edetty. Mutta kaiken kaikkiaan se tieto, jota luottamushenkilö käyttää, niin se ei todellakaan ole se pelkkä esityslista. Muuta kuin niille, jotka avaavat sen koneen vasta siinä. Sitäkin ehkä joskus tapahtuu, että aina ei pysty paneutumaan etukäteen, mutta pääsääntöisesti se on pitkällinen prosessi, ei pelkkiä dokumentteja. Puheenjohtaja, saanko keskusteluttaa ihmisiä? Hyvä. Miltä tämä kuulostaa? Onko teillä toisenlaisia näkemyksiä? Kuinka moni toimii esittelijänä? Käsi ylös. Onhan täällä. No niin, kuulostaako? Onko täällä jotain semmoisia asioita, jotka menee esimerkiksi ihan toisella tavalla teidän omassa kunnassa tai kuulostaa samanlaiselta? Joo. Tai sitten sä et voi sanoa mitään muuta tässä tilanteessa. Joo. Joo. Joo.
Joo. Se, minusta oli noissa haastatteluissa kauhean mielenkiintoista kuulla sitä, että miten luottamushenkilöt jäi tosissaan miettimään sitä, että mikä on se kaikkein vaikein asia. Ja me kysyttiin myös sitä kaikkein vaikeinta asiaa päätöksenteossa, niin vaikeimmaksi asiaksi nousi se, että siis kilpailutukseen liittyvät kysymykset. Otetaanko omana toimintana vai ostetaanko ulkopuoliselta? Eli tämmöinen yksityinen julkinen sektori. Kaikki muut oli semmoisia, joista he sanoivat, että siinä pystyy käyttämään omaa harkintaa, mutta tämä oli semmoinen, jossa kaikkein eniten myös se oma poliittinen tausta tulee esille sitten. Ja he kuvasivat myöskin niin, että siinä on pakko tehdä kompromisseja. Haluaisin säilyttää kuntalaisilla hyvät mustikkamaat tässä järven rannalla, mutta me tarvitsemme työpaikkoja ja tarvitsemme tontteja teollisuudelle ja niin edelleen. Eli tämä on sitä arvojen allokointia, jota he joutuvat sitten tekemään. Pitää kysyä, että kuinka moni täällä on kunnallinen luottamushenkilö? Käsi ylös. Onhan teitä. Hyvä. Kuulostaako tämä tutulta? Toisen osapuolen kuultavana, eikä molempien osapuolten. Eli täytyy löytyä se taustatieto jostakin muualtakin ja toisen osapuolen näkemystä. Joo, eli se, että se esittelyteksti ei koskaan ole se ainoa, mihin sen päätöksen perustaa. Ihan samanlainen tulos tuli tuolta, että se on todella se on niin kuin semmoinen prosessi, jossa haetaan tietoa monelta suunnalta. Mutta sitten, jos mennään eteenpäin, niin mä olen sitten yrittänyt jäsentää vähän sitä, että miten sitä tutkimustietoa laajemmin käytetään esimerkiksi valtionhallinnon tasolla ja minkälaisia näkemyksiä siellä tulee esille. Ja joskus se tutkimustiedon käyttöarvo saattaa, siis tietoa on olemassa, mutta sen käyttöarvo saattaa olla heikko sen takia, että ei ole olemassa yhtä ainoaa ratkaisua, vaan sieltä löytyy erilaisia linjauksia, joiden mukaan pitää mennä. Eli joskus voi käydä myös sillä tavalla, että tapa, jolla toteutetaan, niin se ei ota huomioon, joku päätös toteutetaan, vaikka päätöstä tehtäessä tutkimustieto otettaisiinkin käyttöön, niin sitten kun sitä toteutetaan, niin siellä on niin monta muuta väliin tulevaa muuttujaa. Eli hyvä tavoite voi saada aikaa vähän kehnomman lopputuloksen. Ja joskus voi olla kysymys myös tämmöisestä mittaamisen illuusiosta, eli kun tuossa informaation semmoinen tulva tuo aikaan sen, että se johtaa tiedon näennäiskäyttöön. Tai sitten se tieto voi pudota eri käyttäjätasojen väliin. Sitä kyllä tulee, mutta ei oikein tiedetä, että kuka tätä nyt käyttää ja mihin se kohdistuisi. Ja joskus on sitten semmoisia tilanteita, että siellä tutkimustiedolla on välinearvo. Eli päätöstä tehtäessä perustellaan tutkimustiedolla, mutta sitten kun päätöstä pannaan toimeen, niin se tutkimustieto ei elä enää siinä vaiheessa. Ja palataan tuohon kuvioon, eli siellä semmoinen, miten sanoisi, tiedon epävarmuus, monitulkintaisuus, epävarmuus ja se, että tutkimustietoa tuotetaan aika paljon, niin se voi hankaloittaa sitä tiedon käyttöä. Ja sitten myös se, että kuka sitä tietoa tuottaa, missä, mikä ryhmä, onko se lähellä päätöksentekijää vai vähän etäämmällä, että onko sillä tutkijalla hyvin semmoiset hyvät yhteydet sinne päätöksentekijöihin. Ja kaikki te, jotka olette päätöksentekijöitä, niin varmaan tämän jälkeen ymmärrätte, miksi jotkut tutkijat rakentaa hyviä verkostoja päätöksentekijöihin, jotta ne meidän omat tutkimustiedot tulisi sitten käyttöön. Sitten siellä on myös joskus semmoinen ehkä niin kuin kapea oletus siitä rationaalisuudesta, että aina tieto tulisi käyttöön, ja se ei kuitenkaan sitten päätöksenteossa ja toiminnassa ihan sellaisenaan ole käytössä. Poikkitieteellisyydestä haluaisin vielä lopuksi sanoa muutaman sanan ja näistä uusista tutkimusmenetelmistä. Eli asiat, joita tutkitaan, ovat usein niin monialaisia, että ne ei välttämättä ole yhden tieteenalan keinoin ratkaistavissa, vaan me tarvitaan eri puolilta, esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalvelujen osalla, yhtä lailla taloudesta, sosiaalitieteestä, vaikkapa kasvatustieteestä, humanistisesta tieteestä, hallinnosta tulevaa tietoa ja tämän yhdistämistä. Ja sen tyyppisen tiedon tuottaminen tietysti vie sitten aina enemmän, edellyttää verkostoja
vie aikaa. Ja sitten osa näistä meidän ilmiöistä on niin uudenlaisia, että aikaisemmat tutkimustavat tai menetelmät ei välttämättä tunnista niitä, eikä teoriatkaan tunnista. Eli samaan aikaan tämä edellyttää meiltä tutkijoilta semmoista aika lailla avoimin silmin olemista ja liikkumista, jotta tiedetään, mihin päin ollaan menossa ja vuorovaikutusta. Mutta sitten jos ajatellaan, että se tiedon käyttöä voisi arvioida myös vähän toisella tavalla, eli tavalla, että se tuottaa näköaloja ja antaa erilaisia reittejä sille oppimiselle, eli että ei takerruta niihin ongelmiin, vaan yritetään päästä niistä eteenpäin. Ja tämän mä näkisin, että tämä on semmoinen sekä tutkijoiden että tiedon käyttäjien välisen yhteistyön edellytys. Ja löysin Sirpa Kekkosen tuollaisen tekstin vuodelta 2011. Tämä ei ole muuten ensimmäinen kerta, kun mä käytän tätä. Mä oon käyttänyt tätä. Joskus joku tieto voi olla. Minä viittaan usein myös Niccolò Machiavelliin, joka sanoi 1500-luvulla, että mikään ei ole se vaikeampaa eikä vaarallisempaa kuin saada aikaan muutos vallitsevassa järjestelmässä, koska sitä vastustavat kaikki ne, joiden todellisia tai oletettuja etuja se haittaa, ja sitä puolustavat vain laimeasti ne, joille siitä on hyötyä. Mutta minun mielestäni tämä ajatus virkamiesten ja asiantuntijoiden tehtävästä, että varmistaa se, että päättäjien saatavilla on se paras mahdollinen tieto. Ja sitten tietysti toivotaan, että päättäjät myöskin käyttävät sitä tietoa. Niin olen täysin samaa mieltä tästä asiasta. Minulta löydätte sitten joitakin lähteitä, joita tässä on käytetty. Kiitos.